Moro, täällä El Toro. Nyt ollaan lähdössä Turkuun. Vuoden urheilusuoritusta taas tehdään, kun kävellään juna-asemaan. Nyt on ollutkin pitkään tasasta, kun ei ollut reissuja mihinkään. Tai Turussa ollaan Jarkon kanssa pari yötä ja sitten huomenna maanantaina on Mynämäessä meidän ensimmäinen nuorten asialla koulukiertue. Käydään puhumassa päihteistä, kiusaamisesta ja liikunnasta. Ja sitten vielä niille vähän niin kuin lajeja, farmarikävelylastausta. Nuorille sitten ilmalla, ketkä sinne tulee. Ihan mukava lähteä reissuun. Joo, ei tullut kyllä mieleenkään, että olisi autolla lähtenyt Turkuun. En kyllä yhtään tykkää tällä talvella ajella, varsinkin kun se valossa-aika on niin lyhyt. Mäkin on semmoinen, että se jännittää henkisen puolesta siinä liikenteessä, varsinkin pimeällä sitten. Mukavampi mennä junalla rennosti, niin siinä voi sometella ja lepäillä sitten. Mut joo, me palautetaan Jarkon kanssa jotain videoa ja matskua sitten tuolta, kun ollaan perillä. Morjesta, nyt ollaan täällä Jarkon kanssa Mynämäen Laurin koululla. Ja meidän ensimmäinen Vahvat ei kiusaa kiertue, tai nuorten asialla kiertue ensimmäinen. Jännä. Jännittää. On se aina vähän tää, ja tietysti ekaa kertaa tehdään tää yhdessä, niin Kyllä. On se aina jännä, mutta itse tietysti on näitä tehnyt aika paljon näitä puhujajuttuja. Sitten kun pääsee, se ottaminen aina vähän jännittää, mutta sitten kun sä pääset puhumaan, niin joo, kyllä. Sit se lähtee ja aika ei varmasti tule riittämään, mutta tärkeällä asialla meillä on yhteistyökumppaneita tässä. Otetaan niiden haastatteluja sitten tuossa luennon jälkeen. Joo, se on tärkeää, ketkä on meidät tänne mahdollistanut. Kyllä. Ja terävin kärki saatiin tuossa jo aloitettua, päästiin alakoululla sitten kanssa liikkuu pitkällä välitunnilla. Niin, peiliä pelattiin. Meidän piti pelata se välitunti, mutta kirjoitettiin nimmareita sitten puoli tuntia. Että sanotaan, että 30 sekuntia pelattiin ja ne kerkesi siihen, ei me kerätty edes kääntyä, niin se loppuu pelit siihen ja sitten kirjoitettiin nimmareita. Se oli ihan, ne on kyllä alakoululaista aika semmoista eläväistä sorttia ja yhtään kädenvääntä voittoa ei tullut taas. Ei taas. Yhden oli lähellä, mutta ei vaan pystynyt. Joo, ja sitten meillä on tässä illalla vielä liikuntaosuus, että laitetaan siitäkin jotain lyhyttä pätkää sitten, jos saataisiin siihen vielä nuoria mukaan, niin se olisi hyvä juttu. Kyllä. Mutta tässä alkaa nuoret tulemaan pikkuhiljaa paikalle, niin me ruvetaan valmistautua esitykseen. Nytkö jo? Luento pidetty Jarkon kanssa. Tässä on rehtori Lions Clubilta, sitten Valtteri vanhempainyhdistyksestä ja sitten täällä on Jarkko Mehtälä. Moro. Lähdetäänkö Valtterista liikkeelle? Valtteri on ollut aika iso puuhamies, että saatiin tämä toteutua. Niin mikä fiilis tässä vaiheessa? Tällä hetkellä erittäin hyvät fiilikset, että onnistuttiin paljon paremmin kuin mitä mä oletin ekaksi, mutta hyvä on. Oppilaat kuunteli ja käytiin alakoulussakin nimmareita vääntämässä, niin sekin meni oikein hienosti. Näin. Kyllä. Tuleeko mieleen, haluatko Mika kysyä rehtorilta jotain? Mä uskoisin, että mitä ajatuksia rehtorille niin kuin herätti tämä luento? No monen näköisiä tietysti, mutta tärkeä sanoma koululle on siinä se kiusaamisen vastaisen toiminnan, tietysti sen boostaaminen kouluissa, niin se on erityisen tärkeää ja se ilahdutti mua kaikki ne, mitä te siitä puhuitte, vaikeitakin asioita, mutta varmasti mä tunnen meidän oppilaat niin hyvin, että varmaan osui ja upposi aika moneen, että todella tärkeitä asioita, että jäi hyvä mieli myös mulle. Joo, niinhän se just, että yritetään niinku
kertoi sen oman kokemuksen kautta, että sitten ehkä nuoret, jos ne ajattelee, että he ovat yksin niin kuin näiden asioiden kanssa, että niistä kannattaa niin kuin puhua ja muutkin niin kuin sitä kokee. Sitten sieltä Lions Clubi, mitkä fiilikset sulle jäi tästä? No jäi ihan hyvät fiilikset ja Lions toiminnassa on nuoret yksi tärkeä alue, mihin me satsataan sitten ja se, että meillä oli aikaisemmin, kun tämä kuultiin, että tämmöinen tilaus tulee tänne näin, niin ajatuksia, että jonkun tyylinen vastaava nuoria kohdistava tilaisuus pidettäisiin sitten, mutta tämä oli just niin vanhempainedistyksen kanssa niin ihan hieno tilaisuus sitten ja se, että nuoret ja paikallisuus on semmoinen ihan tärkeä pointti meille kaiken kaikkiaan, että olisi täällä Mynämässäkin hyvä olla nuorilla. Kyllä, en tiedä. Lisäksi tässä oli niin tätä tapahtumaa mahdollistamassa OP Vakka-Auranmaa ja yrittäjäyhdistys, eli siinä neljin voimin vai kolmin voimin, miten se nyt sitten menee, mutta he on ne, jotka tämän jutun tänne mahdollisti. Ja sitten suurin mahdollistaja on tietysti koulu. Sen kanssa saatiin hyvin yhteistyö toimimaan ja mitä yhteisöllisempi koulu, sen turvallisempaa kaikilla on. Se vaan menee näin. Juuri näin, ja meillä on vanhempainyhdistyksen kanssa todella hyvää yhteistyötä, niin se on hienoa, että on tällaisia tilaisuuksia saadaan järjestettyä. Hyvä. Mennäänkö me tästä sitten Jarkon kanssa lähdetään salille ja yllätys sen jälkeen syömään ja sitten tullaan tänne. Sitten tullaan liikuttamaan nuoria tänne. Toivotaan isoa osallistujaa. Näin tehdään, toivot. Yes. Kiitos. Näillä mennään. Kiitos teille kaikille. Kiitos. Kiitos. Morjesta. Nyt ollaan saatu lajikokeilu tehtyä ja tässä on yksi yhteistyökumppani. Vakka-Auranmaa OP. Meillä on ihan huikea päivä ja huikea mahdollisuus ollut olla mukaan tässä koulukiusaamisen vastaisessa päivässä. Ja täällä on innokkaita lapsia ollut koko päivä näiden tyyppien Jarko ja Mikan seurassa. Ja mekin saatiin vähän testailla omia voimiamme. Et ehkä kakkoseksi jäätiin, mutta kyllä me perästä täältä tullaan. Huikea päivä ja hienoa olla mukana tärkeän asian puolesta koulukiusaamista vastaan. Kiitos kun olitte mukana. Minunkin puolesta kyllä ilman teitä kumppaneita nämä ei ole mahdollisia. Joo, näin se mennään. Mitäs jäi lajikokeilusta päällimmäisenä mieleen? Täytyykö sanoa, että oli kyllä aika raskasta, mutta oli hieno nähdä, kun noi lapset ja nuoret veti tuossa paljon paremmin kuin me aikuiset. Että olihan se kyllä huikea juttu. Täällä oli kovakuntoisia nuoria kyllä, että kiva nähdä. Kyllä. Ei kai siinä. Niinhän se on, että nuorissa se on tulevaisuus. Että onneksi se on näin. Niinpä. Kyllä. Meistä menevät ohi. Heittämällä. Onko Mikalla jotain vielä, mitä haluat sanoa tähän? No ei mitään. Saadaan vielä pari nuorta tässä haastatella. Ja oli kyllä hyvä päivä ja siis mahtavaa heittäytymistä. Että kyllä sitä on aina ilo katsoa, kun nuoret liikkuu ja lähtee mukaan. Tämäkin varmasti kaikille nuorille niin erilaista. Niin oli kyllä mahtava päivä ja että hyvä, että tuli nuoria. Kyllä. Morjesta. Päivää. Ketäs meillä täällä on? Ville. Luka. Jesper. Mikä se oli tänään parasta? Nousee painojen nostaminen. Kyllä se on painojen nostaminen. Se, että voitti kaveri. Yllätys. Mutta et ole aikaisemmin tämmöistä lajia testannut, mutta täällä on kumminkin 100 penkki löytyy jo 14-vuotiaana, että se on kyllä mun mielestä tosi kova. Että Munkin. Niin. Ja kaikki suoriutui ihan älyttömän hyvin. Mikä oli näistä, mistä lajista tykkäsitte eniten? Se kun menti tuosta edes takaisin noiden painojen kanssa kävely. Eikö lastaus? Lastaus, missä oli 5 säkkiä, missä lastattiin. Joo. Se oli mukavaa. Mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä lastaus on. Lastaus on. No kyllä se lastaus on. Lastaus oli kaikilla.
vaikka olit niin hyvä punnertamaan. Tai olitko ainut, kuka punnerti 40-kiloisen säkin? Oli vai punnerti? Joo. Otti. 4 kertaa. 4 kertaa putki. Ei Siinä oli pieni tauko välissä. Mitä se päivän luennolta mieleen? Vai nukutteko? No tekniikka. Niin, tekniikan kanssa nostaminen. Meinaa sieltä niinku päivän luennolta. Vai onko sitten mä just ajattelin, että on sitten niin pitkä aika kello kuin yli 7. Älä kiusaa, pysy voimakkaan, pysy terveen, liiku. No en mä ollut täällä, mutta en mä muista aamupäivästä mitään. Ei se mitään. Okei. Hyvä. Kiitos. Näillä mennään. Kiitoksia teille. Hyvä. Kiitos, oli hyvä meininki. Samoin. Hyvä meininki. Oi, nyt ollaan Jarkon kanssa saavuttu tänne meidän romanttiseen Karibian hotellihuoneeseen. Tiukan päivän jälkeen. Jarkko, mitkä fiilikset sinulla on? Väsynyt, mutta onnellinen, kuvaa kyllä hyvästi. Oli kyllä ihan kiva päivä. Oli kyllä hyvä päivä. Oltiin sieltä, mitä me oltiin, 11 tähän, nyt on kello 8. Hyvin saatiin jututettua nuoria ja jaettua nimmareita, otettua kuvia ja liikutettua vielä tuossa tuo melkein 2 tuntia, että oli kyllä aktiivisia nuoria. Sitten kun siinä oli vähän semmosia kaveripareja ja semmosia, niin sitten ne vähän toisiaan yllytti aina tekemään hyviä suorituksia. Oli kyllä, on aina ilo katsoa, kun nuoret niin kuin liikkuu. No on todellakin, ja nimenomaan ehkä oikeastaan se, että oli eka kerta kun menin, kun yhdessä oltiin ensinnäkin puhumassa. Eikö ollut? Ei ole mitään niinku... Ei taida olla mitään, ja varsinkaan tämmöistä. Ja mun mielestä se toimi ihan hyvin se, miten me tehtiin se. Ja niin sitten tuo liikuntaosio myös oli niinku ensimmäinen kerta tietysti yhdessä, mutta niinku ei erikseenkään, että vähän testattiin tuossa Haaperilla yhden jääkiekkojoukkueen pelaajien kanssa, mutta se meni ihan mukavasti ja hyvin siinä aika kului ja oikeastaan näki sen, että niinku tommonen, mitähän siinä olisi 20 nuorta ollut, 15-20, niin ei siinä niinku hirveänä enempää niinku mahtuisi olemaankaan, että kyllä se sitten niinku menee tosi vaikeaksi ohjata ja neuvoa niinku kellekään. Mutta kyllä se noista nuorista näkee, että semmoinen pikku kilpailu, niin kyllä se sitä vaatii. Niin, ja vaikka me alussa just sanoitkin niille sitten, että joo, että otetaan rauhallisesti. Mutta kyllä ne teki niinku tosi rauhallisesti, ei käynyt mitään. Pari loistavaa maaliintuloa oli siinä. Saatiinko me niitä videolla? Ja mä en tiedä, että ne ei varmaan tullut videolle. Ne oli pari näyttävää semmoista. Oli. Mutta oli kiva kyllä näitä niinku mielellään tehdä enempikin. Että oli tämmönen meidän yhteinen startti nyt ja nyt loppuvuosi sit näistä huilaillaan, tehdään muuta ja tammikuussa sit rytinällä. Silloin meillä on sit näitä paljon, että 10 on sinne jo sovittu ja lisää vielä mahtuu, että kyllä sinne niin toukokuun puoleen väliin niitä on ajatus tehdä meidän. Kyllä. Tässä voidaan nyt käsi kädessä nukkua tässä. Niin. Kummatkaan ei kuorsastu, pystytään viettämään toinen yhteinen yö täällä yhdessä. Kumpikaan ei tarvinnut lähteä omaan huoneeseen. Eikö? Saamme jakaa vielä toisen yön tämän huoneen. Ei mitään ongelmaa. Ja mä vielä vähäksi aikaa heräsin kuuntelemaan, että miten isosti se Mika kuorsa, että miten olla naapureilla on tulla vaikeaa noissa muissa huoneissa, mutta kyllä se oli hyvin semmoista hentoa pientä, että Pientä tuhinnaa. Pientä tuhinnaa, ei mitään ongelmaa. Mitäs me muuta tehty? No sitten koitettu käyttää noin ajat. No päivällä käytiin siinä väleissä, niin tietysti syötiin ja käytiin salilla vähän reenailemaan ja no ja aamulla heti lähti aamupalan jälkeen, mentiin kylpylään. Harvemmin tulee aloitettu kylpylä, se oli ihan mukava semmoinen startti. Joo, se oli kiva ja
Siihen voisi vaikka tottua. Se voi kyllä silloin tällöin ihan mukava. Olisi kyllä mukava, kun olisi oma tuommoinen kylmä alas ja sitten siihen joku kuuma pore alas. Kyllä siinä niinku mukava oli. Mukavasti lähti päivä liikkeelle. No huomenna samanlainen aloitus. Huomenna sitten vielä varmaan, mä ainakin käyn reenaamassa tuossa aamupalan jälkeen kylpyllään ja sitten junamatka meikäläiselle Tarkkoon autolla liikenteessä. Mä lähden ajelemaan autolla, että se on semmonen 7 tunnin huikonen taas. Välillä pysähyn tuossa Votella, niin ottakahan Votes Heviting YouTubessa kanssa seurantaa, niin siellä on myös paljon voimailuaiheesta asiaa ja niin vähän siihen liittyen pysähynkin siellä. Pien pätkä ehkä YouTubeen tehdään siellä. Jees, mutta eiköhän nämä lätinnät ole tässä. Kiitoksia kun katsoit videon. Mitä se on? Like and subscribe. Yes. Muista perua tilaus. Miten? Näinkin mä oon kuullut jossain. No kyllä, se setämiehellä on kyllä hyvin toiminut. Joo. Ja mä oon seurannut, mitä tahtia siellä setämiehiltä vähenee seuraajat, mutta ei ne ole mihinkään vähentynyt. Tarkon parttaa kutittelen tässä. No niin, kiitoksia näkemään. Moro.